Hei, mennään tässä videossa tutustumaan Lappeenrantaan. Tällä hetkellä ollaan Mäntyharjun rautatieaseman luona. Täältä olisi tarkoitus aloittaa se matka. Eli Lappeenrantaan nyt junalla. Sitten tutustumaan vähän paikkaa. Täällä on hienot suihkulähteet ja ruohoalueet. Mäntyharjullahan on tehty se junabongausvideo silloin vuonna 2016. Eli asema on tuttu aiemmiltakin videoilta. Yksi juttu ainakin, mikä siellä lähtee testiin siellä Lappeenrannassa, on tietysti vety. Ja vetyhän on lappeenrantalainen perinne ruoka, lihapiirakka, jossa on täytteenä kinkkua ja kananmunaa. Ja siitähän tulikin pieni maininta tuossa Primetime-videossa. Tuolla näkyy IC62 kello 7.33 Helsinkiin Kouvolan kautta. Kouvolassa vaihdetaan junaa sitten. Kiitos, kiitos. Täällä sitä sitten ollaan. Joo, sitten vaan seuraavaa junaa ja kohti Lappeenrantaa. Aa, täällä on tää juttu. Se on edelleen siellä, mutta se on hyvä muistutus kyllä. Siinä on pitkä tavarajuna. Kaksi veturia ja ties kuinka monta vaunua. Siinä on säiliövaunuja 8 ja sitten on tällainen konttivaunu 1. Lavoja. Ja siellä vielä vähän kontteja perässä. Tai no ei nyt ihan vähän. Nyt se lähtee sitten menemään. Se juna, jolla tänne tultiin. Nyt tulee meidän juna. Open. Sitten lähtee testiin ravintolavaunu, jota en ole aiemmin testannut. Se on ihan mukava nyt sitten testata, jos vielä ehtii. Sinne onkin vähän matkaa täältä. Moi. Ole hyvä. Kiitos. Ja tässä junakonduktori. Hetken aikaa odottelemme vastaan tulevaa liikennettä, jonka jälkeen matka jatkuu. Lappeenrannassa ollaan ja sieltähän ne meidän sankarit tulee myöskin. Finnish Lift Filmer 2005 ja Finnish Elevator Filmer 2004, joka on Lappeenranta mestari, voisi sanoa. Hän täällä asustelee. Mahtuukohan nää nyt tänne enää yhtään kappaletta? No niin, eli 5 euroa niin. Ensi kerran sit. Se on miksi? Ihan sama. Niin Jesse, sulla on ehkä...
Okei. Okay. Siinä on jonkinlainen golfkenttä, kerropa vähän. Joo, Etelä-Saimaan golf on siinä ja tarkemmin Viipurin golfkenttä. Ja sitten se uusi isompi löytyy tuolta Riutansaaresta. Sitten sit kun mennään tuonne Vehkataipalle ja pääsee yhden ison sillan yli, niin sieltä löytyy isompi, uudempi joo golfkenttä. Kyllä. Ja sairaala löytyy tuolta myöskin. Joo, siellä on Etelä-Karjalan keskussairaala. Joo. Se tuleekin mahtava Iveco. Joo. Ja mahtavat LED-katuvalot. Joo, nekin vielä. Sammonlahden Prisma, ei kun S-Market. Onko tuttu paikka? On tää ihan tuttu paikka. Tää no me kävimme tää viimeksi 2 vuotta sitten. Tää jatkuvasti lehdi siitä, että tää on joku hakannut joku puukolla tai ottanut juoksukaljot ja sitten jäänyt kiinni. Ja aa. Mä olin sit saanut turpaa tai tää vastaavaa. Tää on levoltu meistä tää Sammonlahti. Ei kannata tulla tänne, jos niinku, ei ole asia tänne. Me ollaan asialla, me ollaan kolmas hisseitä. Niin. No onneksi mitään ei oo käynyt nyt. On... Ja sillä on hätäpoittumista niin ja tukistuja. Nyt on ainakin ihan rauhallinen tunnelma tällä hetkellä täällä S-Marketissa. Ja Korsa TV. Katso, siinä on hätäpoistumista ja tukittu. Nyt tehdään valitus pelastuslaitokselle ja myymäläpäällikölle ja mennään siirtämään kaikki kärryt tuossa toiselle puolelle. No, ja... Tämä alue pidettävä vapaana ja ei ole. Täällä rakennetaan jonkinlaista puistikkoa selvästi, kun täällä on kaikki kaivinkoneet ja kivet. Niin, joku pienimuotoinen rakennustyömä on käynnissä. Mutta tällaistakin puistoaluetta löytyy täältä Lappeenrannasta. Sade alkaa. Joo, hyvä tää pieni tiikkusarja nyt tähän lämpöön. On. No jos ei mene pahemmaksi. Niin. Mutta että on jopa ihan ok. Niin, niin mutta usein käy niin, että se sade lähtee pikkuhiljaa kiihtymään. Joo, ja sitten tuleekin niinku sellainen samanlainen niinku, myrsky kuin silloin 1.7. Että rakeita lentää parvekkeelle, kadut niin tulvii ja kaikki. Ne oli... Niin, ja kuinka iso ne oli? Oli joo, aika valtavia. Ei siinä kyllä niinku ulos oikein mennä sillä säällä. No niin, vety. Nyt se lähtee testiin. 5.30. No niin. Nyt lähtee vety testiin. Miltä maistuu? Se on haltaisin paperi. Hyvä. Mikä lappeenrantalainen? Kyllä. Ja kyllä tää maistuu myös imatralaisen. Ei pidä paikkaa. No niin, maistetaanpa. Nice work. Täällä kun heität jotain tai pidät edes kädestä tälleen, niin varmasti tulee lintu kohti nappaa. Kului nyt ei kyllä tänä kesänä ollut kauheasti, että en tiedä mihin ne on hävinnyt. Maalaisten laituri. Niin. On vain landeille. Sitten se lukee ihan virallisesti satamalaitos vielä oikein myöntäen. Sinun luvaa, että se nimi on koirien baari. Siellä on juoksevittu koiralaituri. No niin. Hetkeen, mihin se on hävinnyt? Eikö on se kuppi tossa? Kuppi? Kuppi. Täältä on juomakuppi. Nyt on vety testattu. Oli kyllä hyvä. No niin. Ranskalaisten kanssa aika tuhti annos kyllä. No niin, tässä Saimaa vähän lähempään. Mennään maalaisten laiturille. Joo, mennään maalaisten laiturille. Maalaisten laituri. Ja siinä on koirien baari. Ah, koirien baari. Tässä on tietysti riski, että joku vahingossa potkaisee nämä tuonne järveen. Tää on ruosteinen, mutta tää uusi, tai no ei sekään mikään ruosteeton oo. Nyt on kyllä iso laituri. Oishan mökilläkin tällainen. Meidän mökillä on ollut kaiken saman kuin vetää pidempi. Ah, nice work. Meillä on minilaituri, joka on tästä tuonne päähän. Niin siihen. Tuolla on tuollainen suihkulähde. Meillä ei ole mökillä kelloa. Joo, sieltä tulee kaikki vesi muuten naamalla. Joo, sit muu... Siitä muuten tulee ihan oikeesti. Meidän mökillä on kai pidempi vielä. Ja äyssi. Tässä on oikea äyssi. Veneestä lähti tulppa. Nyt on äyssille tarvetta.
tehtiin hirveästi töitä ja saatiin lopulta Korsleven Twitter-sivu näkyviin tällaiseen Visit Lappeenranta näyttöön. Ne poistaa ne kaikki, jos se pitää mitään. Tässä on tämä spesiaali vaunu. Tää on vähän rikki. Eikä haittaa. Haittaa tietysti. Noniin. Pitää korjata. Saat nauttia rikkinäisestä tuolista. Täällä on ollut jotkut huligaanit. No? No mä korjaan tän. Korjaa. Pizzaa. Mario tram. Mario tram. Näin ollaan Kouvolassa. Voitaisiin oikeastaan lopettaa tämä Lappeenrantaan tutustumisvideo tänne. Kuinka tuttu muuten Lappeenranta on sinulle? Onko monesti käynyt? Hissee kuvaa viime vuonna ja sitten jollain lomareissulla pari kertaa. Joo, mut vety oli kyllä kiva ja muutenkin hyvä kaupunki. Painakaa tykkäystä videolle, jos oli hyvä. Hei.